syntymäsi Jumalan synnyttäjän neitsyt. Oli ilo sanovan koko maailmalle, sillä sinusta kaikki valkuuskauden aurinko Kristus meidän Jumalamme, joka tehtyään tyhjäksi kirouksen tuotti siunauksen, ja poistettuaan kuoleman antoi meille iankaikkisen elämän. Oi pyhät ilmoittelijat, te tulitte Kristuksen evankeliumille totisesti kunniaisiksi, sillä rakkaudesta Kristukseen te halvaksi katsoitte maailman ja kaiken mitä siinä on, ikään kuin se olisi olematonta teille. Te menitte asumaan meren saareen ja siellä innolla taistelitte näkymättömän vihollisten juonia vastaan. Katsoten valvoen ja läpiöiden rukouksissanne seisoen, te teitte lihanne hengelle kuuliaiseksi. Sen tähden te saittekin kaikki valtiaan oikeasta kädestä ansaitut kruunut. Ja nyt seisoessanne kaikkein pyhimmän kolminaisuuden edessä, rukoilkaa autuaan isän Sergei ja Herman, varjelusta kristillisen kansan rauhalle ja meidän sieluillemme pelastusta. Maailman elämästä lähdettyänne pois, te hylkäämällä maailman seurasitte Kristusta. Te saavuitte suurelle Laatokan järvelle ja asettuen asumaan Palmon saareen. Elitte siellä niin kuin enkelit. Sieltä te olette riemulla muuttaneet taivaallisiin juhlamaajoihin. Nyt seisoessanne enkelien kanssa valtiaan istuimen edessä. Muistakaa meitä lapsianne, jotka te Jumalassa viisaat olette yhteen koonneet, että me ilolla sydämen syvyydestä huutaisimme. Iloitkaa Sergei ja Herman Ylen autua Isänne. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, sinun pyhässä syntymisessäsi oipuutain. Joakim ja Anna vapautuivat lapsettomuuden soinauksesta, sekä Adam ja Eeva kuoleman turmiosta. Sen kunniaksi nyt sinun kanssasi juhlaa viettää, ja päästyään irti synnintekojensa siteistä huutaa sinulle. Hedelmätön synnyttää Jumalan synnyttäjän, meidän elämämme kasvattaja. فلنصغي في ذلك الزمان نزل يسوع مع تلاميذه إلى موضع خضر، وكان جمع مع تلاميذه وجمع من الناس الذين جاءوا من اليهودية وأورشليم وسواحل تيرو وسيدونوس، الذين
جاءوا لكي ينالوا الشفاء من أمراض كثيرة، والذين هم معذبون من الأرواح النجسة لكي ينالوا الشفاء. وكل الجمع كانوا يريدون أن يلمسوه، لأن قوة منه كانت تخرج وكانت تشفي الجميع. فرفع يسوع عينيه إلى تلاميذه وقال لهم: Размещен же Христе.
Autuaita ovat ne, joita vanhurskauden tähden vainotaan, sillä heidät on taivasten valtakuntaa. Autuaita olette te, kun ihmiset solvaavat ja vainoavat teitä, ja valhetellen puhuvat teistä kaikenlaista pahaa minulle.